Menkää pois sit edes nyt. No niin. Tällä on jotain Thunder Kingia tai vaan. Ei sä tuonut niitä ihmeellisiä. Pirjo! Hei, juoskaa sit jumalauta! Mitä siellä on? No tuolla on jotain 500 munakranaattia kiinalaisia ja... 800. Se vaan rätisee ihan saatanasti. Viime vuonna se nousi ilmaan. Valoa! Joo, jääkää pallistelee siihen tietysti. Vittu, kannattaa varmaan oikein saa tällä metrin päälle. No niin, kannattaa. Juostaa pois sitten. Oi jumalauta, syt! Eikä siinäkään varmaan ole. Ani vittu juo! Noi, tästä oli hyvä kuva! Ani, katsotaan taas video!